sit niin on monta semmoista asiaa, josta voi puhua ja mitä se ihastuminen niihin aatteisiin sitten sen porvariston kohdalla oli. Oliko se ihastumista vai mitä se oli, mutta palataan siihen. Tarvii varmaan tai selvittää. Tai viisikosta, niin puhummeko me terroristeista, anarkisteista? Ettei puhuta kaikista kolmea. Että mistä sitä haluaa. Tämä on just ongelmalaista. Toiselle puolella toinen, mutta toinen. Nationalismi niin edelleen. Mutta yksilötasolla, kun puhutaan näistä anarkisteista tai terroristeista tai ketä tässä kirjassa nyt onkaan, tästä heidän ryhmistään, niin sehän on aivan mikroskooppi. Siis se on mikroskooppi, eli siihen kuuluu muutama ihminen ja ehkä joku toinen jossakin muussa Reklamları dinlediniz. Vaikuttaa siitä, että professori hankkeen. Siltä valmistelun aikana perusvuolta saaneet. Mutta rakentaminen, se on valtava tekninenkin suoritus ja puhumattakaan siitä, että paljonko se verran. Ale tomu snad niekedy tá Slovák nás... Geri halılar Elişa'ya gibi bu kentin yeri iyi ama kötü toprağı da verimsiz dediler. Na Fintofánom je Ľubo Jankovič. Ja kuten todettua, juuri näihin kotitalouksiin julkinen on tarkoitettu. Mutta ei se helppo ole se viimeinen 2 kilometriä sitten kotitalouksille rahoittaa. Kaikki tuollakin vakuuttivat, että se nimenomaan jää kotitalouksien itsensä rahoitettavaksi se loppupää, miten se sitten toteutuu. Jotta päästään hyötymään näistä ison verkon tuomista eduista. Pitää paikkansa. Tarkoitus on, että tuo viimeinen 2 kilometriä se tapahtuu. Eri tekniikoilla voidaan toteuttaa kotitalouteen saakka suurnopeuksinen yhteys hyvin erilaisin kukkaroin. Voidaan toteuttaa lankoja. On toivottu tänään ja oikeastaan Yle X:ssä. Ja nyt se sit soitettiin, että oli CMX, kyllä kuulit aivan oikein. CMX ja kappale Sateenkaaren pää. Ja siellä
ilmestyvältä Iesi-albumilta on nimeltään Sateenkaaren pää. Kappale tulee digimyyntiin myöhemmin kesäkuussa ja hyvällä lykyllä sen saattaa kuulla joltain radioasemalta jo ensi viikolla. Tätä viikkoa ei kuitenkaan kerran hirvittävän maanantaista kello on 13 minuuttia yli 6 ja X-ryhmä juuri soitti aivan uunituoretta CMX. Sateenkaaren pää on puolen päivänä. Yleensä tänne kerran Daxeron, exotický pandorský zdravotnými účinkami môže odstrániť globálnu pohromu, ktorú kahta eri kokonaisuutta toisaalta. Toisaalta sitä suurempaa kuvaa, mikä laajakaista kaikille mahdollistaa. Tuossa ensimmäisessä kokonaisuudessa tuottaa siten, että asioita voidaan tehdä mielekkään, mitä on hyvä. Adam. Det är 6-årsdagen Engström i Klockanäs, 3 mil norr om Falun, som får Daniel Westlings adliga anor och nu lagom till bröllopet bok i ämnet. Välkommen till studiet. Ja, tack för det. Varför tycker du det är viktigt att kartlägga Daniel Westlings släkt? Ja, den är ju viktig överhuvudtaget att kartlägga vår historia. Valtion ohjauksen kannalta, niin kumman edetään? Markkinavetoisesti vai? Elokuun puolessa välissä ja olen kuullut pikkulinnuille, jotka ovat yhtyettä tuolla jossain ulkomaisilla festareilla ja on nähneet, että